tehdään tämmöstä mä runescape-videota. Elikkä joo. RS07 on tullut tekas tän runescapeen. Ja sitten hankin membun. Aloitin pelata täys. Mä pelasin ensin runescape vuonna 2008. Maybe. Mut joo, ei oo siitä lähti kyllä yhtään tullut pelata tätä peliä. Tämä on aika noob tässä vielä. Tässä pelissä. On aika huonot skillit. Mutta joo, tässä videossa mä näytän teille, että miten saadaan Clues-rolleja. Ja miten niitä tehdään. Elikkä ekana pääsit tämmöseen paikkaan. Kun Ham Camp. Joka on tossa... näytänpähän tässä World Mapissa. Katsotaanhan. Se on tuolla. Tuolla kun näet Trainerin ja Lumgridden värissä on tuolla. Semmoinen paikka, sit sun pitää vaan piklokata siellä. Se lukko. Eli tähän tarvii 15 thieving, että pystyy näitä pickpocketata hämmembereiltä. Ja sitten näitä hämmembereiltä saa aina tämmösiä, katsotaanhan nyt, pickpocket hämmember. Näissä saa aina kamaa, nyt mä sain coinsseja, mutta näissä sitten saa cluescrossejakin jossakin vaiheessa. Näitä pickpockettaa. Mut sitten tässä voi joutua vankilaan. Kato noin. Siinä me ei saatu sieltä varastettua mitään, mutta jos 3 kertaa varastaa peräkkäin ja sit voi joutua vankilaan tai ulos sieltä leiristä. Että jos päästään ulos sieltä leiristä tai just heitetään sitä pois, niin se on pitää mennä vanhe takas. Sain taas konssia. Ei tää anna mitään muuta kuin konssia. Mä antan sen jonkun veitsen. Yes. Nyt mä menin pois. Tai minne menkään. Okei, elikkä mä oon nyt täällä siis, elikkä tää on nyt jossakin Drain Realm välissä vähän kauempana sitä leiristä, mutta täällä on sitten se leiri taas. Okei, ja sit sä menet vaan sinne takas. Ja menet taas pikepokettaa niitä hämmembeleitä, että mä pausitan tämän videon nyt ja sitten jatkan videota taas, kun mulla on Clueskorli. Näin silloin. No niin, tervetuloa takaisin. Nyt vähän ajan päästä me ollaan löytty 4 ankat opalia. Sitten löyttiin kaikki muuta saisi jotain aksea. Tähän kamppeet, mutta olin tähän hämlogoon. Ja sitten mä sain 2 hämlogoa. Mä haluaisin tämän toisenkin hämlogoon. En tiedä miksi, mutta se näyttää hinnalta. Siis mä hävittäisin sen, niin mä ottaisin sen vielä mukaan varmuuden vuoksi. Mutta tärkein on löytty, eli clue scroll. Ja sitten mä löysin myös, mä sain tästä vähän coinsia, mutta katsotaan mitä tää nyt sanoo. Cheer at the games room. Have nothing equipped at all when you do. Okei, eli sitten me pitää varmaan käyttää jotain näitä emotion hommia games roomissa, eli näistä games roomissa. Sitten saa uskrolli sitten. No niin, eli nyt mulla on täällä Games Roomissa, mulla ei mitään tässä armoreita päällä. Eli cheer. Se oli tämä. Hei joo. No. Onks tää se Games Room? Hei joo. Cheers at the games room. Have nothing equipped at all. Mistä mä just teen? Cheer. Motherfucking cheer now. Kysynäpä täältä mitään.
No ei se täällä oo Games Room. Täällä se on se. Tää on se Games Room paikka, mutta ei näkyy tapahdu mitään. Ei aivakaan mitään, ei yhtään mitään. Joo, eli mä luin jostakin, että siinä ei saa olla mitään inventorissa paitsi Clue Scrolli. Eli katsotaan se nyt toimii. Cheer. Vitsi, mä koko ajan cheeraan täällä. Mä katon, että mitä tässä pitää tehdä. No niin, mä menin tänne ihan alas, sitten täällä cheerasin, että tuli tää uri. Joo, täältä. There were three goblins in the bar. Which one? You've given a casket. Okei, otan nämä tästä maasta. No, otan nuo tosta loput. Roskat tästä maasta. No. Kebab, beer. Otan nuo vielä päälle. You found another clue. Search for a crate on the ground floor of a house in Sears Village. Me ollaan tällä hetkellä missä. Mikki oli vähän huonosti. Uusrop on tuolla. Sitten me pitäisi mennä tuonne. Joo, ei tässä ole pitkä kävelymatka. Nähdään sitten siellä. Okei, eli nyt me ollaan täällä paikassa. Oliko se nyt tämä talo, missä se oli? Tämä paikka. No niin, se oli tämä. Sitten seuraava. No se me pitää sitten mennäkin kaivamaan. Tää näyttää ihan... Onkohan tää... Toi Remingtonin... Kaivuupaikka. Onko se muuten se? Mikä se voisi olla? Ei mulla mitään muuta, että se voisi olla tuo. No... Katsotaan sitten. Mä pausan tämän videon tässä ja sitten jatketaan vaikka siellä oikeassa paikassa, missä me ollaan. Okei, no tervetuloa takaisin. Joo, mä en tiedä mikä toi oli, mutta tervetuloa takaisin. Joo, mä sain Falador Teleport tämmösen tabin ja nyt mä tiedän oikeastaan missä se on. Se ei ollut siellä Remington Mineilla todellakaan siellä, mutta aika lähellä. Onks tää se ylhäällä? Joo. Elikkä mennäänpä tän ylös. Sitten mennään tänne päin. Tuolla pitää näköjään puun vierestä kaivaa. Se on... Aha, tuo oli... Joku viesti. Joo, täällä. Täällä on tämmöset oudot kivet, mitä ei ikinä käytä mihinkään. Mutta joo, tässäkin pitäisi sitten kaivaa. Joo, fun casket. Tuleeko clue? Ei, vitsi, tuli toinen clue. Search the crates in the Portsaurin fishing shop. Okei, eli se on aika tässä lähellä oikeastaan.
Voidaan vaan kävellä tästä tonne alas. Tai joo, mä en halua pitää tätä videon semmosena, että pitää vaan... Oho. Ups. En halua, että tää video on vaan semmonen, että katsotaan kävelyä, joten mä pausan tän videon tässä. Nähdään sitten siellä Portsarimissa. No niin, nyt ollaan kävellyt tämmönen pikkuinen matka tämmönen Portsarimi. Sinne kalakauppaan piti mennä, tai sinne kalastuskauppaan piti mennä. Mutta Clue Scroll on aika helppo hankkia. Mulla kesti vaan 20-25 minuuttia, että mä sain yhden tämmösen niitä female hämeeltä. Ja... niin. Mitäs muuta mun piti sanoa? Ei mitään kai. Tää mun piti vielä sanoa, mutta ihan sama. Otetaan mitä täältä löytyy. Hups, mä oon trade päällä. Search crate. Well done, you've completed the treasure trail. 41 water runne, mutta... En tiedä, että onko tää arvokas vai ei. En oo yhtään varma, että onko arvokas. Samurak page 4. Onpas, en tiedä. En yhtään tiedä, että onko näillä mitään, no täällä ei oo mitään arvoa. Sen minä tiedän, mutta tästä mä en oo yhtä varma. Mä en tiedä, mihin sitä edes käytetään. No, mä voin laittaa vaikka se description, että mitä mä sain näistä oikeastaan, näistä tavaroista. No näin, että tämä muoterune. No en droppaa silti, mutta... joo, tämä on se, mistä voisi saada jotain, mutta en tiedä, onko mitään, mitä siitä voisi saada. Tää oli Damage Stream Bannerista, nää seuraavalla kerralla. Moro!